Sitten meidän pitäisi löytää jostain terastolevyä, me ei tonne uhrata. Se on niinku ihan selviö juttu. Mistä me löydetään joku satalevy? Ihan mikä tahansa paska satalevy, saatana. Ei oo väliä. Lyödäänkö nyt toi 320 giga, niin otetaanko me riskiä, että onko tää ehjä? Tää on saanut nimittäin pusun tähän. Tässä lukee ehjä, mutta se on saanut, näettekö te? Tuossa on lommo. Lyödään tää, oho, tuolla lukee, oho, kävi nolosti, saatana. Lyödään tää tänne. Siis meillä on... Sitten tästä on runkattu vittu satakaapelit, ties minne. Ei se mitään, meillä jossain niitä piti olla. Katsotaas löytääks tää... Äähän mä vittu tällaista saatana. Tämähän on perkele ide-levy. Miten 320 giganen ide-paska? No, eiks meillä oo sit satalevyjä täällä jossain? Mistäs me nyt sellasii... Tossa... Tos on... Mikä tää on? Samsungi. Samsung. 250 giganen 7200 kierrosta. Selvä. Selvä! Vittu. Mihin se laitetaan? Laitetaanko se vaikka tonne reikään? Virallinen reikä. Mä en edes tiedä, missä kunnossa tää on, mutta laitetaan tää tonne. Sitten me tarvitaan yksi satapiuha jostain. Mullahan oli niitä jossain, kun muistaisi. Viimeinen havainto on jossain täällä. Vittu, kun muistais, mihin helvettiin mä niitä laitoin. Mulla oli jossain ihan vittu laatikollinen niitä. Siis niinku ihan oikee monta. Muistas nyt taas missä. Olisiko täällä säätökulmassa? Säätökulmassa. Tostahan vois muuten saada tuota liikkuvaa studioa hyvän soittokoneen. Hei nyt ihan oikeesti ihmiset, auttakee, mistä mä löydän johdon? Vittu, miten tää on mahdollista? Mä en löydä täältä mitään. Miksi vittu mun pitää olla näin saatanan sekaisin, että mä en niinku löydä mitään. Sata johtui jostain, perkele. Niitä oli. Vittu, mulla on täällä ihan uusia sukkia, saatana. Ihan sukkia, saatana. Sukkia. Oi oi, sata johtui jostain. Mistä mä nyt sellaisen keksin? Mistä mä keksin sata johdon? Haluaisin ostaa kaupasta 100 johtoa. Minkälaisia johtoja laitetaan? No niitä 100 johtoja. No niin, tuossahan teille olisi 100 näytönohjain kaapelia. Vai miten vittu se meni? Eikö nyt perkele löydy mistään? Jumalauta, niitä pitäisi olla täällä torppa täynnä. Voi vittu. Mä sitten tuonne seuraavaan nurkkaukseen katselemaan. 100 johto. Siis yksi. Oliko tuolla? Vittu, tää paskalaja pitäis kyllä siivota tässä pirkille. Siellä ei kyllä pitäis olla mitään kauhean tähellistä. Oliko täällä? Kun en mä ihan... Ei, on jo nyt tällä kertaa arpaa vielä josunut. Ja miksi tämäkin vittu on vinossa, saatanan perkele? Kuka tän on käynyt yöllä kääntämässä vinon? Outoa toimintaa. Mä imuroin ne hiirenpaskat tuolta. Onpa se nyt kummallista, kun ei sitä johtoa vaan löydy. Mihin se johto on mennyt? Voisko täällä olla? Mulla oli jossain nimittäin ihan oikeesti vitusti niitä. Ei oo siellä. Mitä vittua mä tein jollain Elisa-vihden digiboksilla? Jostainhan se on tullut, mutta... Oho, jos sitä nyt joku siinä tarvii, niin hakekoon vittu täältä. Mihin mä tän nyt laitan? Tää on oikeesti aika turhake, saatana. Mä en varmaan saa siihen ikinä mitään elämää. Mitäs täällä? No ei oo täälläkään. Ei vittu, siis mulla on niitä kaksi laatikollista, saatana. Pitäis mun ruinata kaverilta niitä lisää. Kun kaverilla oli kuulemma työmaalla, niin menossa ihan vitusti niitä aina poistoa. Kun niitä tulee kuulemma niin paljon, että niille ei ole mitään kysyntää. Mut nyt tilanne on ikävä kyllä se, että mä en löydä johtoa. Just sit oikeeta johtoa.
Eihän tää nyt vittu taas voi. Siis oikeesti, kun mulla menee niin vitusti aikaa näihin tällaisiin ettiskelyihin, selviä asioita. Meillä olisi jo vittu asennus käynnissä. Perkele, jos mulla olisi se johto. Ja minkä vitun takia sen on muuten joku siitä runkannut pois? Miksi se on siitä pitänyt poistaa? Mä en niinku sitä en ymmärrä. Jos kiintolevy on rikki ja tehdään vika-analyysi, niin miksi se vitun satajohto on siitä pitänyt välistä vetää? Mietin vaan taas ääneen, saatana. Mistä mä nyt sellaisen johdon perkele teen? Kun niitä on laatikko jossain. Koko laatikko on vittu, niitä on varmasti 200 kappaletta täällä. Kun tietäis nyt vaan taas, missä ne menee. Tässä varmaan lähtee, tuossa oli tuo entinen naapuri, niin se säilytti kaiken lattialla. Siellä oli vaatteet ja kaikki oli lattialla, että siellä piti hyppiä vähän silleen. Pitääkö mun siirtyä samanlaiseen teknologiaan, että säilyy. Nyt kun on muuten studio päälle, niin katsokaa 22 astetta lämmintä. Täällä ei edelleenkään ole lämmitystä tässä. Tää on ullakkotila. Mutta vittu. Niin se vaan aina menee ettiskelle. Täältä ei löydy koskaan vittu yhtään mitään. Mihin vittuun mä oon ne laittanut? Miten tää niinku on mahdollista, että ylipäätään ei ollut oikea johto. Ei oo täällä. Jossain mä nyt sitten vittu, mihin mä oon ne voinut laittaa? Ihan oikeesti ihmiset, hei. Valokuitua. Tässähän se pyöri silloin viimeksi. Niinköhän helkuttiin mä oon sen oikeesti voinut laittaa? Miksi toikin pitää hyökkiä mun varpaaseen? Otetaan kohta porkkanaa. Mut se satajohto olisi nyt ihan oikeesti kyllä. Mahdollista tällainen toiminto. Siis niitä on jumalauta, niitä on pakko olla ihan helvetisti täällä. Mä en muista yhtään, että missä ja miten ja milloin. Mihin mä oon nyt voinut laittaa? Mihin mä oon nyt voinut laittaa 100 piuhan? Tää on oikeesti aika persetilanne. Mitä meillä tuolla alhaalla? Vittu, mä laitan kohta idepevyn sinne, saatana. Loppuu tää vitun ruokkaaminen. Mitä täällä? Täällä on jotain vitun sälää. Katsotaas mitä täällä on. Muuten hyvä, mutta tästä laatikosta ei apu. Apu tullut perille. Pitäisköhän mun tehdä ne XLR-piuhatkin tänään? Mitenköhän kauan siihen menee? Tästä te näette ihmiset, kuinka vaivalloista tää on, tää eläkeläisen elämä, kun ei oikein taho nähäkkää ja ei oikein taho nähäkkää, saatana, ja sitten kun mitään ei tahdo löytää ja elämä on oikeesti aika synkkää. Kun se ehtoopuoli häämöttää jo ja mitään ei oo oikein niinku tehtävissä, niin mitäs täällä? Onks tosta löyty? Kun mulla jo jossain, saatana, ihan niinku oikeesti, niin näit varmasti se 200 kappaletta. Mä en tiedä mitä mä tolle tekisin. Tossa on yksi tyyppi kyllä, mikä aina kaiken hamstraa, mutta kun se ei oo halukas tekee mitään vittu sen eteen, niin en tiedä mitä sitä tekisi. Hoho, no niin. Nyt sitten aletaan pistämään ykköseen. Mikä täällä on ykkö? Vittu, kun en sitäkään nyt sitten näe. Helvettiläinen. Kun ei nyt sekään ei oikein nyt tahon näkyä. Kumpi täällä on ykkönen? Voisiko se olla alempi? Mä en näe, kokeillaan. Kyllä nää pitäis periaatteessa lähteä käyntiin ihan vittu kummasta vaan. Noin satajohto siihen ja sit tonne saatanan levyyn se kiinni. Sit mä pitäis etsiä jostain jonkunlainen asennuslevy. Me pitäis olla täällä jossain Finplopsin asennuslevyä.
Winplopsi. Olisiko tuolla? Voisiko tuolla olla? Täällä olisi ihan oikea ja aito levy, näettekö te? Mutta mä nyt sitä taidan tonne asentaa. Mistähän mä nyt löytäisin? Mihinköhän sekin nyt sitten on kadonnut? Nääkin pitäisi oikeasti olla kaikki yhdessä paikassa. Windows 2 tonninen, ei vittu. Tohon koneeseen ei sitä laiteta. Missähän meillä nyt olisi sitten vittu se Windowsin asennuslevykin? Kyllähän se tossa jossain pyöri joku aika sitten, mutta missä se pyörii nyt, niin se on toinen kysymys. Tarttis olla ihan seriaan kanssa. Ei nyt ihan viittis tohon Pirate-linjalle lähteä noissa jutuissa, kun siinä on vähän semmonen aina riski, että ei oo. Missäköhän voisi olla Vinkulan asennuslevy? XP, kiitos. Ei näy missään. Miksei näy? Katotaas, saatana. Katotaas täältä jostain. Siis, voisiko täällä kulmat olla? Täällähän mä oon joskus nähnyt sellaisen, mutta nythän se ei tietysti tässä enää ole. Ai tääkin nyt on näin vaikeet. Miten tää voi olla näin vitun hankalaa tää ihmisen elämä? Hei jumalauta. Täällä on taas näitä tavaroita siirretty siihen tyyliin, että tota... Ei oikein oteta selvää. Me joudutaan laittaa muuten puhallin päälle, täällä tulee niin kuuma. Eli tota tarkoittaa sitä, että pistetään harakoille vähän lämmitystä tästä. Meillä on täällä tällainen puhallin. Puhallin ja harakat tykkää. Noin. Missä me ollaan viimeksi asennettu? Tehdään vähän tähän. Vähän sen tila. Mikähän täältä löytyy joku poveri? Katsotaan, mennään tänne. Muistikuvat täälläkin olisi jossain näkynyt. Joku vitun levy. Mutta missä ja miten ja milloin, niin se on sitten taas ihan oikeasti toinen kysymys. Ei löydy, saatana. On tää nyt taas. Ei löydy, ei. Mistähän mä nyt löytäisin sen asennuslevy? Eihän täällä nyt sitten. Nää oli helvetin hyviä mittareita, muuten nää pitää ottaa käyttöön. Laitetaan tosta vittu lisää mittaria tänne. Noin. Täällä voisi olla, jos oikein hyvä säkäkään. Katsotaan mitä täällä on. Windows 95, Windows 2000, Windows 2000, Office 97, Home Edition. Ei käynyt kyllä arpa onni tässä kierroksessa. Mä en mitään Home Editionä vittu rupea laittamaan. Enkä muuten laita perkele totakaan versiota, kun siinä on Microsoftin vittuilu asiakkaalle. Eli aktivointihelvetti. Vaihdat kiintolevyn kloonaat, niin pitää soittaa jonnekin vitun aktivointipalveluun. Haistakaa vittu vaan Microsoft taas toski kohtaa. Laitan toisenlaisen version. On se oikeasti, toi Microsoft on niin paskaa käteen. Siis ne aliarvioi ihmisiä niin perkeleesti, että sitä ei monikaan ymmärrä. Mitäs meillä täällä nyt on? On meillä täällä nyt sitten? Ei. Mistäs mä nyt oikeasti tekisin ton Windowsin? No sinne menee kaikki tavallat. Windowsin asennuslevy. Voiko taas olla näin vaikeet? Voiko tää ihmisen elämä oikeasti olla näin saatana hankalaa? Välillä tuntuu kyllä, että se sitä on. Välillä tuntuu kyllä, että se sitä oikeasti on. Miksen mä löydän nyt mistään Windowsin asennuslevyä, perkele? Silloin kun sitä tarvii, niin sitä ei löydy niinku mistään. Mullahan pyöri se täällä. Ihan oikeesti se pyöri saatana täällä pitkin poikin. Siellä on musiikkia. Musiikki. Ei kai se täällä ole. Ei luulisi olevan.
Ei luulis olla. Vittu mä laitan muuten pomput puhaltimen tosta pöhöltään. Tästä ei nimittäin nyt tuu mitään tästä hommasta. Noi, nyt läks. Tai pitäis saada oikeesti toi puhallin jonnekin sellaiseen paikkaan, että se ei pitäis tota ääntä niin kauheeta. Mihinköhän se nyt on se levy hävinnyt? No, mä tiedän, että alhaalla on. Käydään nyt sitten sieltä hakemassa. Täytyy varmaan poltella niitä, tehdä taas 100 laitonta kopioon, niin löytyy. Tää ihan oikeesti on vittu. Microsofti meinaa, että pitäis niinku perkele heidän levyillään pyöritellä. Ensinnäkin, jos se laillinen levy, alkuperäinen laillinen levy menee paskaksi, niin se tarkoittaa sitä, että sä joudut ostamaan sen uudestaan. Ja mulla on systeemi hoidettu niin, että mä teen siitä ihan vitun monta kopiota itselleni. Niin kuin mä teen nytkin tässä, että nyt lähdetään hakemaan sitä levyä tossa tuolta alhaalta. Tässä on tällaista pientä säätöä ennen lähetystä. Vähän säädetään, saatana. Joo, tälleen tää meni. Harmi, ettei nyt sitten... Mitä täällä tapahtuu? Joku sahaa. Mutta katsotaan nyt sitten tästä, täältä. Katsotaan, päästään tänne, tosta, tonne, tänne. Tonne. Hissihän tänne pitäisi saada, saatana, tänne taloon. Eläkeläisellä on aikaa vittu kävellä rappusessa. Katsotaas, täällä mä muistan, että mä olisin nähnyt jossain. Tossa on ainakin yksi levy. Siis ainakin Kotelo. XP Service Pack 2. Bingo! Löytyy. Tästä lähetään. Mä en vittin näyttää teille kaikkea. Siitä lähetään liikenteeseen. Nyt lähdettiin asennuspuuhiin. Tai me tänään sitä asenneta kovin loppuun asti, mutta katsotaan, lähteekö se asentumaan. Katsotaan, lähteekö se asentumaan. Lähteekö se vittu asentumaan? Noin, nyt lähdetään ylös. Sitten meillä on muuten semmosiakin levyjä ollut tossa, mitkä ei jostain syystä puuttaa. Syytähän me ei tiedetä. Joku puuttisektori tai joku tällainen puuttuu. Nyt me lähdetään säätämään taas. En tiedä, kerkeis mä sen C-kasettisoittimen. Tossa on oikeesti mä sain helvetin hyvän C-kasettisoittimen. Tää on ollut vittu joskus ihan oikeesti vitun hyvä. Otetaan se muuten kans siitä mukaan. Tää pitäisi olla ihan ehjä. Tässä on ainoa pian sanominen tossa luukussa. Luukussa on sanomista. Nyt se on jo ylhäällä. No nyt päästudioon pitäisi saada niinku vitusti. Vitusti kaiken näköistä. Toi jossain olla vähän korkeampi toi teline. En tiedä vieläkö siihen muuten saisi rakennettua korkeutta. Sain sen lahjoituksena nimittäin ton räkin. On oikein hyvä. Eli tollasen sain. Ja levariko on nyt siinä. Niin mitä jos me tehtäis tosta jatkettais? Mä luulen, että kun tohon ihan tekis semmosen raudan, mikä makaa tässä, sit jatkus lippa tänne ja poraa reijät, että se olisi niinku omalla painollaan. Tää pitää olla helposti säädettävissä, tämä osuus. Et kantta pääsee levyn vaan vaihtamaan, mutta tähän ylös vielä, tähän tohon kohtaan semmonen niinku näitä paneeleita sun muita.
Pitäis kattoo lähteeks toi Winplopsi tulille. Jos lähtee, niin sit keitellään saatana kyllä ihan kahvit. Koska tästä nyt menee sit taas tovi. Virta päälle tuolta noin. Nyt sitten noin. Ton pitäs mennä sisälle. Mene sisälle. Mistä me löydetään tänne näppäimistä? Tästäkö me löydetään? Mitä täällä nyt tapahtuu? Yksi mause. Mause on tossa. Toi on mause. Hiirulainen. Kohta asennetaan tähän XP. Lähden nyt käy! Mitä vittua? Tää ei löydä perkele. Täältä ei löydy vittu kiintolevy syystä. Vittu, jos se on se sataohjain paskana, niin voihan vitun vittu. Sitten mä oon, onks tässä muuten ideväylää ollenkaan tässä koneessa? Jos tää on niin vitun uusi, että täällä ei oo. On tossa joku saatana. On tuolla CD:n kaverina ide. Sinne vaan sitten idelevy. Miks et sä löydä sitä saatana? Häh? Mikä tässä nyt saatana mättää? Sitä paitsi tämähän on muuten vittu kellon ajaltaakin päin vittua tää kone. Oiskohan nyt sit kumminkin vaan näin, että ei löydy perkele. Täältä löytyy. Ei kun on se oikees toi kellon aika. Niin se oli vittu biosin vittu päiväys. Mites me nyt tää saatais perkele? Ei me haluta tota. Miksei täältä muuten löydy sata levyä? Tämähän onkin nyt hauska juttu. On se siellä kiinni. Onkohan se ehjä? Pyöriikö se? Onko se edes sähköä? Vittu kun näistä ei oikein tiedä nyt sit näistä jutuista, että miten nää. Miten nää nyt vittu täällä menee? Mut sinne ainakin sais ide-levyn perkele kiinni. Jatketaan säätämistä. Katsotaas mitä se nyt tekee. Mä vaihoin toiseen satapaikkaan tän saatana. Ton levyn. Niin mikähän ei tietenkään takaa sitäkään, että toi levy on ehjä, mikä mulla tossa on. Että ei löydä perkele. Tää ei löydä levyä. Jostakin syystä. Se näkee kyllä ton CD-aseman tossa. Mites nyt sitten tälleen voi olla tämä asia? Kokeillaan jotain toista levyä sinne. Tehdään nyt sellainen taas testi, että ihanan lämmin. Mistä mä löydän lisää satalevyä? Oliks täällä? Oli ihan paketissa saatana. Onko uutta satalevyä saatana? On satalevy. Lyödään tääkin. Mikä tää muuten on? Täältä löytyy kyllä näille tällaisille NS-sitaateissa paskalevyillekin käyttötarkoitus. Kun siis niin, tää lähti nyt puuttaamaan, kuulkaas, tonne Windowsiin, mutta tän pitäs mulle urkuttaa, että ei löydy levyä. Voihan se olla, että mun pitää vielä tuolla saatana käydä kattoo, mikä tämä on. Siis se on vaan useasti monelle tollanen pieni levy, niin se on niinku paskaa. Niinku tämäkin esimerkiksi 250 giganen levy, niin moni pyllistää tällaiselle. Kyllä se nyt käyttislevynä vielä menee ja ei tää nyt mikään niin ihmeellinen huonokaan levy ole, että katsotaan nyt vielä sitä biosia. Lyödään kiittää saatana. Mitähän se nyt biosissa näkyy se saatanan levy? Katsotaan. Pitäis saada tämäkin jonnekin piiloon tästä. Näitä hedareitakin nyt tässä on jonkun verran. Laitetaan nämä nyt sitten johko. Pois tosta silmistä, pyörimästä. Vittu menenny. Noin. Hei, miksei tää nyt saatana tänne?
Mä en nyt muista vittu, täällä oli jotain hauskaa kivaa jossain. Delliä tosta. Pitiks toi olla perkele? Siellä oli joku vittu ihme moodi noille levyille. Mä en oikein näistä tiedä kans kauheesti. Mä vaan painelen nappuloita. Mä vaan painelen noita nappuloita, saatana. Hidas tää saatana on tästä lähtetty osin. Mutta tää on ihan siisti kone, niin kuin näette. Tässä on kuitenkin kortinlukijat. Tää on sen verran uusi, että kai tää lukee vähän isompiikin kortteja. En tiedä, saatana. Mutta katsotaan. Mutta meidän pitäisi nyt oikeasti saada tää tästä tulille. Harmi, että toi puhallin pitää noin vitullista huminaa. Sitten ei voi oikein pitää päällä lähetysten aikana. Siellä kuuluu niin kauhea suhina. Pitäisi keksiä joku ratkaisu. Eli toi pitäisi toi puhallin viedä jonnekin hevohelvettiin ja puhaltaa sitä ilmaa niin kuin sitten täältä. Mistähän mä voisin... Ei vittu, mun loppuu nyt kuulkaas toi tajunta vähän kesken, että mitä mun pitää nyt saatana tänne naputella. Mä kävin hakee jo defaultin täältä. Tää, mä en tiedä nyt mitä tässä pitää tehdä. Pim pim pidim pim pim. Mitä täält löytyy? Ykkönen on toi. Ei me haluta vittu. Tiritti. Mä en ihan oikeesti kuulkaas ihmiset oikein tiedä näistä. Mitä täältä löytyy? Ei tuoltakaan löydy. Siis täältähän jostain se on pakko löytyä. Mut mä en nyt oikein tiedä, että... Ei vittu, mä en nyt oikein kulkaas ihmiset tiedä. Kokeilas vittuille saa tollasta. Siis en mä kyllä mitään raidia tänne on haluamassa, mutta mä en tiedä, kokeillaan. Ei se voi olla oikee. 100 controller, ide. Niin eikö se pidä ide vittu moodis olla, saatana, että mä haluun ilman ajureita sen näkymään. Mut ei täällä näy kyllä mitään. Nyt sammutetaan se, saatana. Kai se meni muistiin. No näpä toinen levy tänne kiinni. Testataan nyt sitten sitä. Voihan se olla, että mulla on levy paskana. Se on täysin mahdollista, että mulla on levyjä paskana. Se on roskiksestahan näitä haita. Tää pitäisi oikeasti kyllä olla ihan oikeasti ehjä. Tää on ihan uusi levy. Tää on aivan uusi levy. Ja mua vähän harmittaa, että kun tällaisin... Noin, sinne meni ledilamppu. Tällaisiakin, saatana, ihan oikeasti, niin paiskotaan tuolla Virmoissa roskiksi. Miksei tää muuten mene tänne? Taas mä en niin kuin näe oikein. Kyllä se noin päin se kuuluu siihen mennä, mutta se ei mene. Nyt se meni. Paiskotaan roskikseen, saatana, ja... Yksi syy tietysti on, että kellekään ei oikein kelpaa tällaiset 250 gigaset. Mikset sä voi mennä sinne, vittu? Perkele, että mua sitten ahistaa ihan oikeesti, että... Kun ei näe mitään. Vittujen vittu. Tää on oikeesti kyllä niin saatanan perseestä tää näkökysymys. Nyt se on siellä kiinni. Päälle. Virtaa. Näkyisköhän se nyt siellä? Tänään meille tulee vieraitakin, tää pitää heittää vittuun tää tästä näin. Ai niin, nyt se on väärässä piuhassa vielä. Katsotaan näkyykö se siellä, saatana.
Se on nyt USB tuossa kakkosväylässä. Pitäisihän se periaatteessa mistä vaan, mutta ei tää ei tunnista saatana. Olisiko täältä 100 väylä paskana? Tämä on täysin mahdollista, että 100 väylää on paskana tästä koneesta. Kaverin kiintolevy on kyllä ehjä, mutta 100 väylää olisi paskana. Seuraavaksi mä kyllä koitan toista satajohtoa siihen. Katsotaas nyt. Seuraavaksi mä sitten koitan ihan kylmästi asentaa saatana, mutta mä en vaan ymmärrä, miten tää voisi lähteä puuttaamaan mistään, jos ei saatana... Jos ei ihan oikeesti näy missään mitään. Muutenhan tää kone niin kuin näyttäisi olevan ihan jees. Ei löydy. Miks tää löytyy toi CD-romi, mutta ei löydy tot 100 juttu? Vittu, nyt ID-levy jostain, perkele. Ja silmälasit. Missähän ne muuten toiset? Nyt saatana. ID-levyä tänne, kiitos. Oliks tää? Vittu, sekin on 100 levy. En mä nyt halua sitä. Voisko toi 320 olla ehjä? Vittu, lyödään sinne ID-levy perkele. Sama se mulle on vittu, mikä siellä rallattaa. Jos siellä uspit nyt sattus toimimaan, niin hyvä ois. Nyt ne kunnon silmälasit jostain. Kunnon silmälasit. Eli mun silmälasit on, nää on nyt sellaiset lasit, millä mä niinku näen kuitenkin tänne näin. Ja tietokoneen näyttöä tosta puolen metrin päästä, mut lähelle mä en näillä näe. Tapahtuuko siellä mitään? Kyllä se jotain... Vittu... Kyllä se pitää biosissa näkyä, saatana. Nyt ruvetaan testaa kiintolevyä. Nyt näkyy, saatana, hyvin. Nää nyt vittuun täältä. Mä ärsyttää tällainenkin perkeleen hifistely, että pitää olla niin vitu hienon näköisesti johot. Mitä helvetin väliä siellä on, miten ne johot siellä ihan oikeasti retkottaa? Sillä ei todellakaan ole mitään merkitystä. Mä meinaan nää perkeleet, että toi pitti jotenkin liikkuu eri tavalla tossa. Meinaako ne ihan oikeasti niin? Nyt saatana tänne näin. Perkele, toi oli... Miten täällä on saatana nää? Painetaaks tosta vähän se? Ei tule. Tuli. Millähän mä pääsisin ottamaan ton tuolta? Laitetaas nyt sitten tuo... Mihin mä laitoin nyt sen 320 sen? Vittu, sekin nyt hävisi jonnekin. Mihin mä laitoin sen? Onks se tässä? Me tarvitaan tästä nyt sitten masteri. Näette sitten mikä mälli siinä on. Vittu, jos tää oikeesti on ehjä, niin hyvä on. Missä tää lukee master? Keskelle, eikä kun... Master vs slave, keskelle. Toi näppylä tosta keskelle, saatana. Noi. Ospa ehjä, saatana. Ois kyllä jännä juttu, jos tää on ehjä. Keskelle toi. Sitten. Saatana, tää tänne kiinni. Noin. Ai, tälläsiäkin on olemas, perkele. Täällä on 100 ID-adapteri, tai toi 100 ID-levy-adapteri virtapiuhalle. Tällästä mä en oo koskaan nähnykään, mutta mä oonkin, saatana. En mä laita tota, mä laitan suoraan ton tohon kiinni. Miks et sä muuten mene sinne suoraankin? Siksi kun mä työnnän sitä väärtepäin. Noni. Nyt rupes saatana menemään. Nyt mä haluan tietää, että näkyykö se levy siellä. Näkyykö toi saatanan levy tuolla? Se on kyllä saanut aikalisen tällin, mutta katsotaan nyt, mitä siellä tapahtuu. 320 giganen pitäisi näkyä. Voihan se olla, että siellä on virheitä täys, mutta elämä on. Elämä on, saatana. Nyt se ainakin näkee vittu ID-harddiskin siellä. Nyt etsitään jostain CD-asema, saatana, tänne. Sehän voi muuten jopa lähteä puuttaamaan siitä, kun riippuu, onko tonne asennettu jotain. Ei se mitään, me etsitään... Onks tossa? Onks tässä? Häh? Mikäs hän on? Hän on ihan oikea. Laitetaan tää muuten leiviksi.
Slave! Saatana! Nyt tarvitaan taas ne toiset lasit tästä päähän. Tää on hienoa, kun tätä joutuu runkkaamaan koko ajan eespäin. Tää pitäisi olla keskellä sitten. Mitä täällä tapahtuu? Jotain tuli tohon näyttöön. No insert vittu system disk. Ei se mitään. Nyt me laitetaan tää. Me haluttais nyt muuten täältä tää levy pihalle. Saatana, kun mä menin nyt ottamaan sen virtapiuhan irti, niin mähän en saa nyt sitä levyä sieltä pois ennen kuin mä annan sinne virtaa, saatana, noin. Annas nyt tänne mulle se levy, perkele, kiitos, noin. Sitten me laitetaan tänne, sammutetaan virta sieltä, noin. Sitten laitetaan tohon tuo. Tuo noin, laitetaan, mites päin tän nyt laittais tähän. Tää on taas tämmönen hieno viidakkoasennus. Se ei haittaa kyllä nyt kauheasti. Laitetaan tänne päärtettä päin. Miten me saadaan tää nyt tänne? Mä pitäis oikeesti vittu saada tämä kiinni jotenkin. Johku. Laitetaan toi tonne. Laitetaan sinne taas virtaa. Vittu, tosta. Tosta. Aukenen nyt. Mitä vittua? Täältä löytyy joku perkeleen opetusohjelma. Kaikkea sit löytyykin roskiksesta letti. Nyt meillä on siellä asennusmedia. Mihin me lyödään vittu se työnti ton levyn pihalle? Ei me haluta sitä nyt pihalle siellä. Me halutaan nyt, että pysy tossa. Noin. Nyt se on hienosti siellä. Se pysyy nyt siinä. Katsotaan mitä täältä löytyy. Siellä on ide harddiski ja nyt siellä on vittu Atapi CD-ROM. Lähes puuttaamaan nyt jostain. Niin, täällä oli tällainen opetuslevy, että jos täällä autokoulua ajattelitte, niin tässä olisi tällainen mopokorttikoulu. Pääsette opiskelemaan. Tää on aika uusi liikennetaito LT Somsa Oy. Mikähän sopiva? Ohjelman kopiointi yksityiskäyttöön on sallittua. Joo. Viherahohan rupeaa ajamaan, kuulkaas, mopokorttia. Nyt katsotaan, saatana, kun tämä lähtee tästä iloisesti käyntiin. Noin. Sitten, mä en muuten oikeesti tiedä. Tää on ehkä tarkoitettu, ei ole tollasessa asennossa. Mutta nyt me asennetaan, kuulkaa, Winplopsi tänne. Jos me saadaan se tuohon 320 gigaselle, niin hyvä. Hyvä juttu. Sitten meidän tarvii kyllä tehdä klooni. Toi on vähän kärsinyt, niin tehdään klooni sitten vielä. Tehdään klooni jonnekin toiselle levylle sitten siitä, kun keretään. Toivottavasti noi uspit tossa toimii. Nyt katsotaan, että se lähtee asentumaan. Vähän niinku ikävältä näyttää, että olisi 100 väylät paskana tässä koneessa. En tiedä, mutta tutkitaan tilannetta. Tai sitten se voi olla, että niin, en tiedä. Vähän tulisi mieleen, missä meillä menee pittiin näin vitusti? Ai niin kuin mä siirrän FTP:lle tavaraa. Niin kyllä, aivan. Täällä alkoi nyt kuulkaas tällainen bileet. Jos mä saan tästä 5 euron koneesta jonkun masinan pyörimään. Eikä mua oikeestaan, mulle nyt on ihan väli, onko se saatana yksi kusen maku saatana, että onko se nyt vittu 100 levy vai onko se idelevy, ei paljon vittu, vois vähempää parta paukkua saatana täällä. Kunhan toimii noin USB-väylät, niin löydään vaan ulkosta kiintolevyä sitten kiinni, että se toimii ihan hyvin sekin vaihtoehto. Käyttis vaan tänne ideen sitten ja 2 levyä päällekkäin, toinen on klooni ja toinen on käytössä, niin silloin pärjää noissa vaativissa liikkuva studioasennuksissa ja käytöissä. Joo. Tällaisia muuten kans tarttis, jos jollain sattuu olemaan näitä tällaisia jatkojuttuja. Mä en tiedä mistä niitä saisi vitun halvalla. Saatana, kun on niin paljon tarvetta, että ei oikein oo kaikkeen varaa, mutta täytyy yrittää vaan roskiksista etsiä, että jos teillä ihmiset on jotain jätöksiä, niin tänne vaan minä sitten yritän niitä hyödyntää. Miksiköhän tämä on näin hidas? Setup is loading files ja täältähän tää nyt vetää kaiken näköistä
Microsoft Cityä tonne koneelle. Asennetaan koneelle syöpä. Sippo sanoi silleen, että asensit syövän. Kyllä se syöpä tavallaan on, mutta kun en oikein tiedä parempaakaan. Linuxi on ihan jees, mutta kun siellä on ne vitun nörttihommelit vaan pitäisi osata, niin ei tule mitään. Olihan se hauska tapaus, että mä oon hukannut salasanan tonne, niin kaveri tulee tänne vittu, niin alta 4 minuutin oli kone käynnissä. On turvallinen toi salasana juttu. Mä luulen, että Windowsissa se on vielä nopeampaa. Ainoa vaan, että Windows on niin hidas käynnistymään saatana, että siinä menee sitten se 10 minuuttia, mutta varmaan teknisesti vielä helpompaa mennä tosta Windowsin loginista sisään silleen, ettei tiedä salasanaa. Setup be starting Windows, eikö se ole hienoa juhlallista? Kattokaa muuten, miten hienon paidan mä saatana sain. Helsinki-paita. Sitten täällä kysellään meiltä hienoja. To set up Windows XP now, press enter. Press enter, saatana. Ja hyväksytään sopimus F8, kun sinne piti painaa. Totta kai me hyväksytään. Mitä? Unknown disk. No varmaan nuo USB-paskat. Mitä me tehdään? Vittu. Delete partition. Vittu ällää. Sitten tehdään C-grade partition ja enter ja saatana install ja tehdään tänne format the partition using to NTFS file system enter setup is formatting ja nyt mä haluan kahvia. Kiitos ja näkemiin.